Laatutakuu etsi nyt yrittäjiä usealle paikkakunnalle Suomeen ja pysy katsoja mukana, niin otetaan yhdessä selvää, että miksi tämä ohittamaton tilaisuus teille kaikille, ketkä haaveilette yrittäjyydestä. Laatutakuu on valtakunnallinen ketju, joka tarjoaa asiakkaille siivous- sekä kiinteistöhoitopalveluita. Yrittäjä laatutakuun piirissä on 120 Suomen laajuisesti ja yrityksen 30-vuotis syntymäpäivät ovat ihan kohta edessä päin. Vilkaistaan erään laatutakuun yrittäjä mietteitä yrittäjyydestä. No, mä olen ollut laatutakuuyrittäjänä vajaa 5 vuotta. Huhtikuussa se tulee täyteen. Ja mä tulin tavallaan alan sisältä, koska myin noita toimitilapalveluita, johon siivouspalvelut kuuluu yhtenä kokonaisuutena. Ja laatutakuulle mä tulin sen takia, että kun siinä oli kaikki periaatteessa avaimet käteen periaatteella, että mun ei tarvinnut kuin sanoa tahdon, niin se homma lähti siitä pyörimään eteenpäin. Ja tosi helppoa oli aloittaa asia. No, mä olen käyttänyt tilitoimistopalveluita, koska se on yksi olennainen osa meidän yrittäjyyttä. Ja totta kai sitten kaikkea koulutusta, markkinointia ja myöskin sen, että kun yrittäjänkin pitää joskus olla lomalla. Eli meidän kaikkien yhteinen hyvähän on se, että me päästään joskus pitämään lomaa ja pysytään työkykyisenä. Niin silloin kollegat voi auttaa siinä lomien järjestelyssä ja tuuraamisessa. Joo, kyllä olen käyttänyt verkkokoulutuksia ja ne on mun mielestä hirveän käteviä. Että voidaan ajasta ja paikasta riippumatta käydä ja opiskella sekä itse että myöskin työntekijä mahdollinen. Pääsee niitä tutkimaan omilla tunnuksillaan ja mun mielestä tuo perehdyttäminen on sellainen, mikä hoituu sitä kautta aika näppärästi. No, ihan normaali ylläpitosiivouksen lisäksi mä olen tarjonnut asiakkaille peruspesuja, vahauksia, ikkunanpesuja, koko lattiamattojen pesuja, tämän tyyppisiä palveluita. Ja totta kai, jos he tarvitsevat esimerkiksi saniteettipapereita tai mitä tahansa, niin ne hoituu myös minun kautta, että siinä ei ole mitään ongelmaa. Ja kumpi meistä vaan asiakkaan kanssa ehtii ensin, niin ollaan sitten tilailtu toinen toisiltamme asioita. Kaikista parasta mun mielestä laatutakuuyrittäjyydessä on se, että sä voit säätää omat päiväsi itsellesi sopivaksi. Siellä on töitä, sopiva määrä ja vapaa-aikaa myöskin. Meillä on mukana laatutakuun ketjupäällikkö Liisa Väänänen. Liisa, lämpimästi tervetuloa. Mikä tekee Liisa laatutakuusta erityisen niin suomalaisten siivous- sekä kiinteistöhuoltoyritysten joukossa? Me ollaan Suomen suurin franchising-alan siivous- ja kiinteistöhuoltoalan palveluita tarjoava yritys. Sekä meidän yrittäjät ovat tosi tyytyväisiä tutkitusti oman työnsä sisältöön. Meillä juuri valmistuneen yrittäjyystutkimuksen mukaan niin saatiin arvosanaksi 4,2/5 oman työn sisällöstä, mitä meidän yrittäjät antoivat. Liisa on täällä lähetyksessä sinua varten, joten esitä hänelle chatin kautta sinun mieltä askarruttavia kysymyksiä. Me pommimme niitä mukaan sitten tuossa lähetyksen loppupuolella. Laatutakuun arvoja on monet, kuten yrittäjyys, rehellisyys sekä laatu. Mitenkä, Liisa, teidän arvo yrittäjyys sitten näkyy konkreettisena tekoina uusille laatutakuuyrittäjille? Me ollaan sitouduttu toimimaan asiakaslähtöisesti sekä meillä on hyvin matala hierarkia silloin, kun puhutaan siitä asiakastyöskentelystä. Yrittäjä on aina saatavilla sekä hänen on helppo ottaa yhteyttä. Sinulle tuleva yrittäjä kuuluu myöskin paljon vastuuta. Toimit itsenäisenä yrittäjänä omalla riskillä, eli oma menestyksesi johtuu ja on menestyväinen sinusta. Vastuullesi kuuluu myös tarjota asiakkaiden odottamaa laadun palvelua sekä jätät aina jälkeesi puhtaamman sekä turvallisemman työympäristön. Liisa, mitenkä laatutakuu nyt tukee sitten uusia yrittäjiä, että he sisäistävät nämä heille kuuluvat vastuut?
Meillä kaikki yrittäjät koulutetaan ennen yrittäjäksi lähtöä. Eli me tarjotaan niin konseptiin sisältyvä koulutus kuin myös siivoustekninen koulutus kaikille meidän aloittaville yrittäjille. Tällä pystytään myös varmistamaan se palvelun taso meidän asiakkaiden suuntaan. Sinulta hakija sitten odotetaan sitä yrittäjähenkisyyttä, intohimoa alaa kohtaan sekä oikeanlaista persoonaa sekä asiakaspalveluhenkisyyttä. Mistä sitten Liisa henkilö voisi itsessään ehkä tunnistaa, että hänellä olisi sopiva persoona ja se asiakaspalveluhenkisyys näihin tehtäviin? Meillä on monenlaisista taustoista olevia yrittäjiä, on bussikuskeja ja taksikuskeja, myös paljon siivousalan ammattilaisia. Mutta kaikkia näitä eri taustoista huolimatta yhdistää se asiakaspalveluasenne ja se rohkeus sitä asiakaspalvelua kohtaan. Yrittäjän pitää olla niin kuin intohimo palvella kaikkia meidän asiakkaita. Laatutakuu lupaa teille tulevalle yrittäjille sen, että teillä on valmiit yrityspuolen asiakkaat alusta asti. Saat myös monipuolisesti perehdytystä ja koulutusta aina siivouksesta yrittäjyyteen sekä sinulla on myös käytössäsi ketjun tuki aina johdosta sinne muihin laatutakuuyrittäjiin asti. Liisa, miten te käytännössä järjestätte sitten uusille yrittäjille ne valmiit asiakkaat heti alusta asti? Me ollaan osa isoa ISS-palvelut-konsernia ja tehdään paljon heidän kanssaan yhteistyötä. Ja käytännössä nämä aloituspaketit tehdään heidän kanssaan läheisessä yhteistyössä, mitä kautta sitten saamme myös meidän yrittäjille asiakkaita. Liisa, mitä se ketjun tuki voi sitten parhaimmillaan tarkoittaa sille yrittäjälle? Aloitukseen liittyvissä asioissa tietysti se muiden yrittäjien tuki on merkityksellinen sekä sitten tietysti meidän alueorganisaatioiden tuki eli aluepäälliköiden antama tuki. Se on todella isossa roolissa sekä sitten tietysti kun yritystä lähdetään perustamaan, niin me ollaan siinä ihan alusta asti mukana rahoituksen hakemisesta lähtien ja muun muassa me pystytään takaamaan kaikkien meidän yrittäjien lainat siinä alussa, eli ei tarvitse olla sitä aloituspääomaa itsellä. Laatutakuupalvelussa sinä tulet toimimaan itsenäisenä yrittäjänä, eli sinun ansiotasosi on hyvin paljon sitten sinusta itsestäsi kiinni. Mutta kuitenkin tuo aloitussalkun mukainen työskentely niin tarkoittaa sinulle alusta alkaen noin 2500 euroa kuukaudessa. Liisa, mitä konkreettisia tekoja sitten yrittäjä voi tehdä, että hän pääsee jopa korkeampiin tuloihin kuin tuohon 2500? Käytännössä se on niin kuin riippuu tosi paljon siitä omasta aktiivisuudesta, kuten Jounikin tuossa videolla mainitsi asiaa, eli se oma aktiivisuus asiakkaisiin sekä lisätöiden tarjoaminen ja tietysti oma asiakashankinta, millä pystyy sitten vaikuttamaan merkittävästikin siihen aloitussalkun kasvattamiseen. Ja meillä on paljon yrittäjiä, ketä on lyhyessäkin aikavälissä tuplannut kautta jopa triplannut salkkuunsa ihan niin kuin sillä omalla aktiivisuudella. Liisan saamme vielä mukaan lähetyksen loppuvaiheessa, kun käymme läpi katsoja teidän lähettämiä kysymyksiä. Nyt on kuitenkin aika toivottaa tervetulleeksi siivousliike Emanista yrittää itse Elvi Mankinen. Elvi, sinä olet yksi pitkäaikaisemmista laatutakuuyrittäjistä Suomessa ja sinulla on takana jo 20 vuoden ura yrittäjänä. Mikä sinut on saanut pysymään laatutakuuyrittäjänä? No yrittäjyys sinänsä, niin se on semmoinen mun juttu, että mä tykkään siitä, että työ on itsenäistä ja pystyy olemaan tavallaan oman itsensä pomona. Ja tällä siivousalalla, niin tässä työllistyy kyllä, että töitä riittää ja tässä pystyy myös työllistämään muita. Laatutakuu nostaa hyvin vahvasti esiin sitä ketjun tukea. Miltä se on näyttäytynyt, Elvi, sinulle tuo ketjun tuki? No ketjun tuki on tullut esille esimerkiksi näissä koulutuksissa, että sieltä saadaan apua asiakashankintaan ja sitten tekniseen siivoustyöhön jopa, että mitenkä tehdään ja mitä menetelmiä käytetään. Ja sitten laatutakulta saa aina ihmisen kiinni, aluepäällikön kiinni puhelimitse silloin, jos tulee ongelmia.
ja voidaan sitten yhdessä miettiä, että mitä missäkin ratkaistaan asioita, miten tehdään. Ja samaten sitten toisten yrittäjien tuki, niin se on hirveän tärkeä, että meitä on tässä ketjussa onneksi muitakin yrittäjiä. Mitä se sitten sinusta vaatii, että menestyy siivousalan yrittäjänä? No se vaatii sitä, että täytyy muistaa, että mikä se on se meille tärkein, ja se on se asiakas. Että jos sitä asiakasta ei ole, niin sittenhän meitäkään ei tarvita. Että täytyy kysyä asiakkaalta, että mitä hän haluaa, minkälaista palvelua, ja täytyy vastata siihen kysyntään. Ja sitten jos tulee sitä negatiivista palautetta, niin sekin täytyy osata ottaa vastaan. No kenelle Elvi sinusta sitten laatuyrittäjyys sopii? No laatutakuyrittäjyys sopii semmoiselle ihmiselle, joka on kiinnostunut puhdistus- ja palvelualasta ja jolla on kohtalaisen hyvä terveys, koska kuitenkin on keskiraskas työ kyseessä. Sitten pitäisi olla semmoinen hyvä asenne, positiivinen asenne ja sitten se asiakaspalveluhenkisyys, niin se on se oikeastaan se toinen tärkeä asia tässä. Kiitos Elvi. Nyt seuraa sitten kaikkien lempiosuus, eli me päästään kysymään Liisalta katsojat teidän lähettämiä kysymyksiä. Liisa, katsoja on ollut kiinnostunut siitä, että minkälainen on frankkärimaksu? Franchising-maksu koostuu kahdesta eri komponentista, eli liittymismaksusta. Ja sitten aloitusinvestoinnista, mikä tehdään siinä yritystoiminnan alussa. Sekä sitten kaikissa franchising-toiminnassa on ketjumaksu, mikä sitten on myös meilläkin. Alasta kiinnostunut on kysynyt, että opastatteko myös yrityksen pyörittämiseen liittyvissä jutuissa? Kyllä, opastetaan. Ja se on se meidän tehtävä. Eli kaiken kaikkiaan laatutakuun ketjuyksikön tehtävänä on auttaa niitä yrittäjiä menestymään. Silloin kun meidän yrittäjät menestyy hyvin, niin silloin mekin voidaan hyvin. Kiitos kaikista kysymyksistä jo tässä vaiheessa. Lähetystä on vielä pieni hetki jäljellä, joten lähetän Liisalle sinun mieltä askarruttava kysymys. Hän on täällä sinua varten. Liisa, miksi aivan ehdottomasti kannattaa tulla laatutakuuyrittäjäksi? Meillä pystyt vaikuttamaan omaan ansiotasoosi omalla aktiivisuudella ja meillä on tutkitusti todella tyytyväiset yrittäjät ja viihtyvät pitkään ketjussa, kuten Elvi. Kiitos Liisa. Tartu katsoja nyt tähän hienoon mahdollisuuteen, mutta toimi pikaisesti. Haku päättyy 31.7. ja käy hakemassa tätä hienoa mahdollisuutta laatutakuun kotisivujen kautta. Onnea hakuun kaikille teille uusille laatutakuyrittäjille ja moi moi!